Tervetuloa tänne Metso Liveen. Tänään meillä on vieraana Okre Room. Mä oon kirjastonhoitaja Juhani Koivisto ja alussa tässä on tällainen lyhyt, tai minkä mittaisesti tuleekaan, keskustelutilaisuus laulaja ja lauluntekijä Lauri Myllymäen kanssa ja Tomi Moision kanssa. Eli mennään suoraan keskustelemaan jotain heidän musiikista tai mistä onkaan. Kerroksä, Lauri, jotain Okre Room -yhtyeestä? Koska tämä on perustettu tai jotain tällaista? 2010 perustettiin keväällä. Ja silloin meitä oli neljä miestä tässä. Opiskelijakavereita, tuolta kirjallisuuden opiskelijakavereita. Ja sitten siihen tuli vuoden päästä mukaan Minttu ja Tanja, eli toinen laulaja ja trumpetisti. Ja sitten ensimmäinen levy ilmestyi 2012 Lumpeella julkaisujen kautta, levy nimeltä Evening Coming In, ja sitten meidän uusin levy tuli tuossa huhtikuussa, Box Bar and Diamond. Joo, eli te teitte molemmat tähän yhtyeeseen kappaleita, sävellä, että sanoitatte. Lauri on tehnyt kaikki nuo sävellykset ja alkuun itse tein enemmän tekstejä, mutta nyt varmaan aika lailla yhtä paljon molemmat. Okei. Okay. Ja bändissä oli monia kirjallisuuden opiskelijoita ja tänne on paljon tuotu erilaista kirjallisuusaineistoa. Mä otan tältä yhden. Tekin voitte kaikki ottaa tämmöisen Okre Room -bändin omat suosikit, levyt, kirjat, valokuvat. Tähän on kerätty koko bändin kuuden henkilön niin kuin heille tärkeitä kirjoja ja levyjä. Ja muutama sana puhutaan. Laurin kanssa oltiin täällä jo puhumassa Cormac McCarthyn Tie-kirjasta. Siitä löytyy video kirjaston sivuilta. Ja tää löytyy myös kirjaston sivuilta PDF-tiedosta tai sellaisena luettavana. Mä kysyn ekana Laurilta semmoisen, että kuinka paljon, kun sulla ei tässä jotakin runoja, niin vaikuttaa sun teksteihin tai ylipäänsä se rytmi tai mitä siinä kirjallisuudessa on runoissa? Mulla on sellainen niin kuin salainen metodi, mitä biisejä, jonka mä voin tässä paljastaa kaikille. Niin se on sellainen, että otan runoja ja yleensä mä en jaksa. Nykyään netissä on niin paljon runoja, niin semmoinen sivusto kuin Poem Hunter. Ja siellä on melkein kaikki maailman runot, vanhat runot, ja sitten sieltä voi selailla niitä. Ja sitten mä otan kitaran ja rämpyttelen siihen ja lauliskelen niitä runoja läpi. Ja silleen niin kuin yritän pyydystää silleen niin kuin melodioita niiden runojen avulla. Että joskus sitten tulee joku sellainen, koska siinä on se etu, että ei joudu vetämään mitään niinku skirty-birdy juttua silleen, niinku monet tekee taas silleen, että ne jotain siansaksaa mölisee. Niin sitten kuulostaa niinku hyvältä, ja sitten siinä on myös se etu, että monesti niistä runoista sitten jää se rytmi, mikä niissä on, niihin rakennettu, ja jonkinlaiset ehkä joku tunnelma myös sitten, kun ne sitten sen jälkeen uudelleen sanoitetaan. Näin on monet biisit meillä syntynyt. Monesti tietysti kyllä ihan suoraakin sitten tehdään omat sanat. Onko jotain tiettyjä runoilijoita? Voiko olla, sun suosikeissa oli Eeva-Liisa Manner ja David Frost tai jotain? Käytätkö sekä englannin että suomenkielisiä tähän? No siis englanninkielisiä kyllä, että Robert Frost on ollut tosi monessa biisissä oikeastaan semmoisena tekijänä, taustatekijänä sellaisena, että on käynyt silleen, että mä oon tehnyt tavallaan biisin johonkin Robert Frostin runoon ja sitten heittänyt sen Tomille sen biisin. Ja Tomi on tehnyt uuden tekstin sitten siihen Frostin tekstin tilalle. Onko tää toimiva systeemi? On se aika toimiva. Usein sieltä jää niin kuin ei ainoastaan sen laulun melodian tunnelmista, vaan myös sen alkutekstin tunnelmista jotain. Hyvin vähän, mutta jotain semmoista suuntaa antavaa tunnelmia etupäässä.
mihin voi sitten niin tietysti lähteä rakentamaan täysin uutta ja viedä sitä ehkä uuteenkin suuntaan, että joku häivähdys jää alkuteksin tunnelmasta. Osa, tässä oli nippu nimenomaan sinulle tärkeitä kirjoja, niin osassa on aika, mitenkä sanoisi, alakuloinen tai synkkä Charles Jacksonin Tuhlattuja päiviä, Lovren Tulivuoren juurella, Osamu Dasain ei enää ihminen, onko melankolia tai joku, onko nämä sen tyylisiä kirjoja? Kertoisit jotain näistä kirjoista tai jostain näistä kolmesta kirjasta? Onhan noin vahvasti melankolisia. Charles Jacksonin luin ensimmäisen kerran 10 vuotta sitten, kun aloin opiskelemaan kirjallisuutta. Se oli aika vaikuttava. Tein sitä Granulissa siitä aikana. Ja Lowryn Tulivuoren juurella ehkä vielä lohduttomampi teos. Ja sitten toi Dasein ei enää ihminen. Siitä vielä pykälä alaspäin. Tosin se täytyy sanoa, että nämä kirjat ja elokuvat ja levyt, mitä tuohon valikoin, niin ei välttämättä ole se kaikilta osin top 10 noin muuten, mutta valikoin sellaisia, jotka on Oakley Roomin musiikkia noihin teksteihin ollut ehkä eniten vaikuttamassa. Toi Dasai tosin on sellainen, että sen luin vasta nyt kesällä, mutta ne tunnelmat siinä teoksessa niin oli niin läheisiä sillä sekä ne tekstit, mitä on tehnyt, että niin kuin sillä aihepiirillä, joka kirjallisuudessa kiinnostaa. Se on melko lohduton illuusiottomuuden kuvaus 30-luvun Japanista. Ja se on kirjallisuudessa hieno ja kiinnostava asia se, että miten niin kuin eri puolilla maailma eri aikoina on kuitenkin ihmiset aika lailla samanlaisia. Ja se, että löytyy sitten niin kuin sieltä semmoisia enemmän tai vähemmän hengenheimolaisia, niin se on aina vaikuttava. Lohduttomuudesta toiseen, myös Tex Willerit olivat tässä listalla. Onko nämä edelleen ihan niin kuin kovaa kamaa vai onko nämä lapsuuden suosikkeja? Lapsuudesta ne juontaa, mutta tosiaan rajasin vuosikerrat 1988 sen takia, että ne on itselleen nyt deponoitu nuo isovelin vanhoja lehtiä, niitä on lapsesta asti lukenut, mutta täytyy myöntää, että edelleenkin vuosittain niitä käy läpi. Siellä on mainioita tarinoita. Ja nyt kun tekstit otettiin esiin, niin ehkä voi paljastaa sen tuohon toisen levyn nimeen liittyen. Tässä oli ensin sen laulun nimi, Box Power and Diamond, jos tästä levyyhtiön johtokiksi ehdottaa, että se voisi laittaa myös levyn nimeksi, niin se tulee 80-luvun alun Tex-seikkailusta, jossa Tex ja Kid Carson jallittaa karjavarkkaita. Ja siinä on nämä varkaudet on toteutettu sillä tavalla, että merkintärautaa on käytetty, jotta on saatu väärännettyä karjan polttomerkkiä ja näin poispäin. Niin sitten siinä ohessa niin kun Texissä usein on semmoisia lyhyitä tietoiskuja, joissa sitten selvitettiin, että box, laatikko, 4 oli yksi yleisimpiä karjan polttomerkkejä, tai niitä lisäosia ja muita olivat bar, tanko, diamond, vinoneli ja timantti. Eli tämä box, bar and diamond tulee sieltä, jos se jotakuta askarruttaa. Siinä viehätti se, että se on aika monitulkintainen, kun sitä ei välttämättä ensin yhdistä mihinkään 1200-luvun karjan hoitoon, vaan alkaa pohtia muita asioita, laatikko sinällään arvotuksellinen symboli ja bar-sanasta nyt helposti tulee jotain muuta mieleen kuin tanko ensin ja Diamond sitten tästä tämmöisenä ylevänä asiana arkisemmassa yhteydessä, niin se tuntui kiinnostavalta. Joo, siis se on tämmöinen, tuossa on vinyylikin, nämä kaikki mitä meillä täällä on ja myös nämä levyt heidän, tuossa on LP:kin, saa tietenkin lainata tämän näköinen kansi. Sitten meillä on muuten täällä 6, kun yhtiön jäsenet toi meille, kun niitä on 6. Tai siis teillä on tuuraaja, eikö ollut nyt? Joo, siis meillä on Tania on tuonne Saksaan, jossa vaihtoon, niin Tanian tilalle on tullut Lauri trumpettiin, niin mutta 6 on bändissä kyllä, niin kuin vakituisesti. Joo, eli mulla jäi kesken, niin meillä on tällaisia kasseja, mitä lahjoitettiin, ja kuten huomisitte, Ogre Roomilla on hyvin syvällisiä merkityksillä yhtiöt, niin
Bändin jäsenet on kaikki tänne kasseihin laittanut henkilökohtaisesti muutaman tärkeän, mikä ehkä avaa Ocre Roomia enemmän. Tuossa edessä on esimerkiksi Laurin Ocre Room elämäntyylikassi ja sitten siinä vieressä on Miintun vastaava. Keikan jälkeen, ollaan aika rauhallisia kuitenkin, niin joku saa sen kassin, mutta hänen myös tarvii lainata ja lukea sitten ja kuunnella ne levyt, mitkä siellä on. Kuusi kassia löytyy täältä. Sitten laitetaan julisteita, niin nekin saa ottaa keikan jälkeen pois. Jatketaan Laurin kanssa vielä tästä, en tiedä mennäänkö Texpillerin aiheella, on tällainen kansi näyttää hän. Eli tämä on Edward Abbeyn Kesä autiomaassa. Onko tämä länkkäri myös? Se on enemmän semmoinen niin kuin asiaproosa tai semmoinen niin kuin esseistiikkaa. Se kertoo ihan semmoista niin kuin tuon Edward Abbeyn, se on niin kuin, en tiedä onko se biologi tai joku tämmöinen, mutta se on niin kuin ympäristöfilosofina ehkä tunnetaan niin kuin parhaiten. Niin se vietti kesän Sierra Nevadan erämaassa, muistaakseni. Joku tällainen. Ja toi niin kuin luonto, toi erämaa on silleen aika jotenkin olennainen juttu tai kiinnostava juttu kirjallisuudessa itselle, koska se on paikka, mutta se on myös sellainen tietty mielentila, joka antaa paljon vapautta ihmiselle kuvitella asioita. Ja siinä on semmoista jylhyyttä, missä ihminen tuntee pienuutensa niin kuin tässä maailmankaikkeudessa. Tavallaan toi erämaa on hyvin tärkeässä roolissa myös niin kuin Cormac McCarthyn romaaneissa, jotka on itselle hyvin rakkaita. Ja toi kirja on kyllä sellainen tosi suositeltava. Ihan, se on semmoinen niin kuin tavallaan, joka herättää jopa semmoisen tietyn matkakuumeen tommoseen normaalisti ei kauhean mukavaan matkakohteeseen, niin kuin tommoinen erämaa on. Se kuvaillaan hyvin kauniisti ja se on ehkä, siinä on semmoinen tietty eetos, että erämaita pitää suojella ja siinä on paljon teemoja, mitä se käsittelee. Oletteko sitten saanut, teidän musiikkihan on hyvin, tai ehkä viittaa tuonne Amerikkaan päin, ja täällä teidän listoillakin on bändiä, ja Skip Jamesia, ja Bob Dylania, ja tämän tyylisiä hahmoja, niin oletteko saanut palautetta, niin kuin, mitä tykätään Amerikassa niin, teidän musiikista? Koska tämähän on hyvin siis semmoista, musiikki on kuitenkin sinne päin viittaava. No, sit on kuullut Amerikassa ehkä noin kaksi ihmistä. No ne kaksi kiinnostaa tietenkin. No, kyllä ne on tykännyt siis. kyllä yhden kommentin mukaan se kuulostaa siltä, että ihan hyvin voisi olla jostain keskilännestä. Mutta ehkä enemmän niin kuin, noin yleisesti niin kuin englanninkielinen maailma, niin Briteistä on tullut silleen hyvää palautetta. Ja just ton suhteen, että ei nyt kuulosta ihan liian niin kuin suomalaiselta amerikanalta, vaan ihan niin kuin yleisesti niin kuin menee täydestä. Mutta niin se on niin, sitä levyä ei ole siellä niin kuin saatavilla eikä mitenkään promottu, niin sinänsä se, ei, niin kuin, se on ihan oma maailmansa. Niin. Vielä otetaan tästä yksi kirja, kiinnostavaa. Herman Melville on varmaan kaikille tuttu Moby Dick-kirjasta. Tämä on, mikä tämän nimi on? Bardleby. Ei varmaan kauhean tunnettu kirja, mutta kerro jotain tästä. Sitten joitain vuosia, kun se luki, olin silloin opintojen ohjana postissa lajittelukeskuksessa yövuoroa viettämässä ja täysin merkityksettömältä tuntuvassa työssä ja ahdistavana, niin sitten yksi työkaveri suositteli Bardlebyä, jossa on myös tämmöinen virastotyössä ahdistunut yksilö, nimihenkilö. Se, miksi tämä valikoitu nyt tähän 10 joukkoon, se ei, vaikka hieno teos onkin, niin ehkä siellä muuten olisi, mutta tuo ensimmäisen levyn Don't Try-niminen kappale, jonka nimi on Charles Bukowskin aforismi, ja siinä sitten tässä I Prefer Not To on Bartlebystä kaavattu.
Bartleby usein toistaa, kun esimies pyytää, mitä Jonni joutavaa tehtävää toimittamaan. Bartleby vastaa siihen, että I'd rather not to. Mieluummin en. Kuvastaa hänen asennettaan sitä työtä kohtaan. Toisaalta myös niin kuin vahvasti semmoinen sivullisuuden, ulkopuolisuuden ja yksinäisyyden kuvaus, jotka kirjallisuudessa kovasti viehättää.